Oh,
missä. Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuua tollasen japsiromun tähän mun pihaan. Kun katso mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. Mut toisaalta mulla on bisnes mitä mä pyöritän, jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tohta teen vaikka kultakimpaleen. Katos päivä, no mitäpä laitetaan? On se kyllä helvettiläinen, kun nää ihmisetkin, kun ne ei tajua mistään mitään, kun jotkutkin minulla keskellä yötä soittelua, niin kuin Jonni Joutava tai... Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Esko, Estonia.